Mr. Ventures, India Part 2. ARPMP-kämpässä tuli majoituttua. Tässä on Aurangabadin majoitus, hyvin vaatimaton, ei mitään erikoisuuksia, eikä tarvitsekaan. Peseytyminenkin tapahtui sankoja kauhan avulla. Ahtaita käytäviä ja pieniä huoneita, mutta erittäin kodikas. Maisemaa ja tiestöä kuin esimerkiksi taivaassa. Uskoa, että nämä on käsin kaiverrettu tähän kallioon kaikki. Siinä ei paljon virheitä sallita, että kun virhe tulee, niin se on siinä. Ei voi kiveä vaihtaa. Elloran luolat on rakennettu 600-1000-luvuilla ja niitä on kaiken kaikkiaan 100, joista 34 on avoinna yleisölle. Onhan tämä järkyttävän kokoinen tämä yksi näistä Elloran luolista. Tätä pelkästään tämä yhtä tehdessä on mennyt 100 vuotta aikaa. Täällä on vähän
muitakin ihmisiä, nuo muut luolat, jonnekin vaatii vähän kävelemistä enempi, niin on ihmisistä tyhjiä. Ei passaa pysähty pitkäksi aikaa, alkaa helvetinmoinen valokuvailu muuta meikäläisestä. Yhteiskuvien kyselijöitä ihan saa todella paljon. Ei se muuten haittaa, vaan vie vähän aikaa. Nämä luolat ovat buddhalaisten ja hindujen pyhiä paikkoja, mikä kertoo siitä, että jo siihen aikaan Intiassa vallitsi uskonnollinen suvaitsevaisuus. Taj Mahal. Se on rakennettu tänne Aurangabadiin samoilla ohjeilla, vähän saman mallin mukaan kuin oikea Taj Mahal. Onhan se pienempi vaan. Koululaisia pirusti iskevät heti kiinni, jos vaan opettaja antaa siihen vähänkään saumaan. Ja sen jälkeen opettaja pyyhkii ne penskat pois seestä ja itse tulee kuulla. Itse tässä ehkä suurempi nähtävyys on varmaan kuin tuo pieni Taj Mahal. Ainakin siihen malliin pitää olla yhteiskunnissa. Tätäkin ne vaan remontoi. Ihan hyvä vaan, että pitävät alkuperäisessä kunnossa. Mutta onhan tää paljon pienempi. Ja tässä näkyy hyvin kyllä syy, minkä takia Taj Mahalissa on kielletty kaikkien kynien ja tussien tuominen. Ne heti töhörii se seinät täyttä. Rakkelee. Kaikki tolopat on jotenkin töhritty. Joo, sitä tuli missattua tää lento, ensimmäinen lento tänne Aurangabadiin Delhistä. 2 tuntia ennen koneen lähtöä tosissaan jo tulostin boarding passin.
ja siinä luki portti. Ja portille kun saapui puoli tuntia ennen koneen lastausta, niin se olikin vaihtunut se portti, niin se tuli se lento missattua. Ei se mitään, hotelli siitä vierestä ja seuraavana päivänä uusi lento aamusta heti tänne, tai yöllähän se oli. Nyt ollaan Aurangabadissa ja Ellora Caves on nähty. On se ihmeellistä, miten ihmiset pystyy edes tuommoista kaikkea rakentamaan. Ja nyt ollaan täällä mini Taj Mahalin ympäristössä. Ei tää ihan samalla tavalla sykäytä kuin se isompi esikuvaansa, mutta niin hyvin näkee vähän mitä eroja näissä kahdessa. Tämmöstä tähän asti. Katsotaan miten tää vielä etenee, kun tästä edetään Mumbai. Os. Lounas. Naanleipää valkosipulilla. Voilla. Butter chicken. Paneer masala. Tämä on kasvis. Vegetable. Yes. Diesel 96 rupiaa litra ja bensa 108 rupiaa litra. Matkalla Ajantaluolille pysäyttiin tämmöiseen pikkupaikkaan kahville. Tuolta Aurangabadista on parin tunnin ajomatka sinne Ajanta Games. Morjens! Torstai 19. tammikuuta herran vuonna 2023 ja paikkana Ajanta Caves. Nää Ajantaluolat on rakennettu 200-luvulla ennen ajanlasku alkuun ja kestänyt aina tuonne 500-600-luvulle ajanlaskun jälkeen. Tosi vanhoja kaiverruksia ja sitten kalliomaalauksia. Buddhalaiset munkit on niitä väsäillä. Pistää vähän miettimään, että mitenkä sen aikuisilla ihmisillä on ollut pitkäjänteisyyttä. Meikäläisillä kun ei riitä tai pitkäjänteisyys ei siihen, että paskalla käy samalta olla ilman puhelinta. Sanovat, että kannattaa oppia historiaa. Niin kannattaa. Ehkä siitä on myöskin sauma kehittää vähän omaa itteensä. Ja kehittymisen kautta vähän paremmaksi ihmiseksi. Niin kuin Jocko Willink sanoi, get after it. Os. This music history inside. Come. Thank you.
Namaste. Tämä on kalliotemppeli numero 26, koko paikan isoin, tai isoimpia ja hienoimpia kaiverruksia. Siellä on 7-metrinen makoileva Buddha muun muassa. Tämä on aika tärkeä kohde näille buddhalaisille. Siellä nytkin kuuluu, kun tuli pieni ryhmä sinne, niin heidän rukouksiin. Vähähän se sanattomaksi tämmönen paikka. India Mumbai, Paneer Kebab.